No Pirkko tässä terve! Me tässä ajattelin vähän kertoa näistä ihanuuksista täällä mökillä. Minusta on niin kertakaikkisen ihana käydä ja tunnelmallista käydä tämmöisessä oikein vanha ajan puusees. Miepä käännän tuosta vähän tätä kameraa toisapäin. Tässä on meidän ihana puusee täällä mökillä ja tuossa on nyt meidän luomumansikoit ja raparperia. Sitten on tää minun ihan lempijuttu tässä meidän vessassa. Tää on oikein tunnelmallinen. Mä olen miettinyt, että joskus kun on niitä jotain ohjelmia, että laita kuva siitä jostain ihanimmasta veskistä. Oho, nyt menen ovikin. Niin täällä meillä on sellainen aivan ihana. Täällä on niin paljon elämää kerta kaikkiaan. Katsopas tuolkin. Tuolla me vähän valo. Se on liikaa tuo valo. Siellä tällä ihana kaveri siellä asustelee monta tuomosta. Sitten täällä on tuolla jossain, niin näkyy hirveästi. Siellä on hämähäkkejä. Tuolla nuija ja kaikkea. Ja kato, tuossa on joku 1000-jalkainen tuossakin. Ja ihanasti täällä elämää nähnyt meidän ihana suorastaan jotenkin romanttisen, jotenkin kertakaikkisen ihana paikka. Eipä mitään, mie tästä me istunnolle, niin mie viittis sitä näyttää, niin nähdään taas. Moikka!